Hey yo, it's your boy Nissa Man. Me tultiin Petjan kanssa tekee keikkareportaa siitä tänne Tavastialle. 2 sold out keikkaa SMC:llä takana. Tänään 3. SMC:n viimeinen keikka ikinä. Huikea uuda takana. Jengi hyvin fiiliksillä. Mikidi ja Gaijaf vetää tuossa taustalla keikkaa. Ollaan tultu tekemään vähän yleisöhaastiksi, keikkareportaasia, saadaan SMC:kin myöhemmin haastikseen, katsotaan saadaanko muitakin fiittaajia, ketä täällä on. Life is good, fiilis on hyvä, kaikki on hyvällä fiiliksillä. It's a vibe, Langi TV, was good. Mikä fiilis viikalta keikalta? Tosi hyvä fiilis kyllä. Et oikeastaan on ekaa kertaa myös SMC-keikalla, vaikka on kuunnellut näitä jäbiä niinku ala-asteesta asti. Että nyt tuli vaan sellainen, että aina on ollut sellainen fiilis, että pitäisi mennä keikalle ja nyt tuli, että vikat keikat, niin oli pakko lähteä. Et hyvällä fiiliksellä. No mikä se parempi kuin käydä katsoa vika keikka, kuin mieluummin se kuin ettei ollenkaan. Nyt kun sä paljastit, että sä oot kuunnellut paljon SMC:tä, mikä on sun lemppari laini SMC:ltä? Kyllä se ehkä ihan vitu jepa vaan niin legendaarinen, se on vaan niin simpeli ja tarttuva ja toimiva. Se on klassikko. Se on klassikko, Onko jotain biisiä, mitä sä odotat? Tietysti tietää, että ne suosituimmat tulee, mutta Bitumin katku olisi kiva. Bitumin katkuko? Joo, se olisi kiva kuulla. Miten sä oot ekan kerran päätynyt kuuntelemaan SMC:tä? Mun isosiskon poikaystävä näytti tuon Lähiörötat skujaa musiikkivideon tyyli ehkä 2 päivää sen jälkeen, kun se julkaistiin. Me oli ehkä 3.-4. luokalla ja se vaan räjäytti mun maailmaa, se oli jotenkin niin siistii. Tule puolulle rajapaanin rahoitus, samahjukset on juonut ne ajat. Vittuun tekee vaan pedeski, mestariota rittavena linjan teleisti. Vittu hyvä, vittu hyvä. TS-kiisiä tellään ne mäksin tai lähevinä ralli on arvamatta valinnan. Hei, mulla on kyssäri sulta, koska selkeästi kuuntelet SMC:tä, kun sä oot tullut tänne. Mikä on sun lemppari SMC-laini? Eräkoiraahan me mennään. Mummalassa Jemma ja mummon nimi Emma. Klassikko, klassikko. Mä luulen itse vähän sama eräkoira. Mä lähdin heti suoraan eräkoiran fiiliksiin. Kyllä. Onko tässä vuoden eka keikka? Tän vuoden eka keikka, kyllä. Eli kaiken järjen mukaan. Toistaiseksi vuoden kovin keikka tulos. Ihan täysin. Mä uskon, että tää voi olla vuoden kovin keikka. Tää tulee olemaan niin siisti. SMC 96 ikuisuuteen. Hautajaiset. Mikä voi olla tänä vuonna parempaa? Miltä susta tuntuu, kun SMC nyt lopettaa? Sä oot varmaan kuunnellut pitkään SMC:tä. Mitä fiiliksiä se tuo? Onks tää end of an era? Joo, siis SMC on kulkenut mukana sieltä, sanotaan yläasteesta saakka, niin onhan tää tosi surkea juttu, että tietysti et lopettaa, mutta totta kai mä ymmärrän aikansa kaikella, mutta mun mielestä on sikamakeeta olla nimenomaan tällä vikalla keikalla todistamassa tätä kaikkea. Tästä tulee niin siisti keikka, ja kun täällä on notkeet, rotat, rautaperset, junot, kaikki mukana, tää on siis helvetin upea juttu. On kyllä hullu lineup, mäkin venään fiittaa, huolella. Ja viimeisenä kyssärinä, nyt kun sä tiedät paljon fiittaajia selkeästi droppasit, niin onko jotain biisiä, mitä sä odotat? Siis monia biisiä. Lähiörotatskujaa tietysti, totta kai se kuullaan täällä, mutta siellä on niin paljon legendaarisia kappaleita, mitä odotan ja mitä varmasti kuullaan tänään. Ainakin somen perusteella, koska näitä keikkoja on ollut niin monia tänä vuonna, niin mä oon ihan tänään vaan korvana kuulemassa. Tulee ole niin legendaarinen ilta. Niin tulee, puolet keikoista poilattu, tiedätkö se IG-storia, toi klassikko aina. Kyllä. Hei, mä haluan kiittää sua, kiitos paljon, että sä tulit haastikseen, mä toivotan sulle hyvää iltaa. Kiitos samaa. Peace out. Mä blendaan Useini, mis mä oon? Yeah, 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 morjesta, morjesta. Eli jos topii, kysytään muutama kyssäri, me ollaan Klangi TV. Hei, mikä tää lemppari SMC-laini? Tällainen joka fanin niin kuin unelmakysymys. Ehkä mun mielestä mä oon ollut täällä märkäpuku päällä. Klassikko. Tää on kyllä klassikko. Allekirjoitat saman vai? Kyllä. Se on täydellistä. Onks tää teidän vuoden eka keikka? Ei. Olemme käyty Tavastialla varmaan 4 kertaa. Ei kun itse asiassa niin vuosi vai? Totta joo. Ensimmäinen tänä vuonna. Kyllä. On. Ensimmäinen tänä vuonna, joo. Mä mietinkin, että tammikuun 3. viikko, että ootte olleet 4 Tavastialla. Ja ketä mä haastan teille? Onks jotain biisiä, mitä te odotatte isosti? En mä tiedä. Jos vanhaa settiä, niin Kuutamo keikka. Vois olla aika kova. Mä taas haluaisin kuulla ehkä uutta, koska en mä oo kuullu sitä livenä oikeastaan koskaan, niin musta en oo hirveesti lupaillu nyt, että ne vetäis jotain uutta ja... Venaatteko te jotain fiittiä? No siis mä en uskalla jinxata. Toivo! Ei se... Toivoisin, että Juno tulis tänne.
Joo. Mä en ole ihan varma, mikä keissi siinä on, mutta niinku, musta olisi tosi kiva, jos se tulisi. Mites sinne? Näin mä en oikeesti uskalla jinxaa, että mä haluan nähdä, mitä ilta tuo tullessa. Täydellistä. Hei, mä toivotan teille oikein hyvää iltaa. Kiitos, että tulitte haastateltavaksi. Peace out. You never know, siellä oli hyvä meininki. Katsotaan, mikä täällä on. Tää nyt tullut vieraaksi, DJ Los Tees. Los Tees, mitä äijä? Kaikki hyvin. Viimeistä vierää. Äijä oli eilen soittaa levyä. Tänään sä et vissiin soita levyä, tänään sä vaan kattelet. Mä oon kuvannut nää kaikki keikat nyt, niin tänään taas hommissa. Äijä tekee isoja juttuja. Hullu vuosi ollut takana, sä oot tuonut vaikka ketä Suomeen. Sulla on levykin tulossa, haluatko jotain kertoa siitä? No se levy tulee, siinä on jenkkiartisteja. Niitä jenkkiartisteja on tulossa tänä vuonna Suomeen. Vinyyli tulos. Mä vitin hirveästi paljastaa, mutta kohta paljastaa lisää. Joo. Los Tees, tietysti äijä on ahkera äijä joka paikassa soittamassa. Tänäänkin lähes Riihimäelle keikalle vitu iso rotsin kaa. Kyllä. Tää on hyvä äijä. Tsekakkaa tän valokuvia. Menkää tän äijä keikoille. Menkää tän keikoille, kun se tuo jenkkiartisteja Suomeen, niin tulee lisää artisteja Suomeen. Tää tekee kulttuuria. Big up DJ Los Tees. Kiitos, että tulit haastikseen. Kiitos. Nopee, narikkajono, gallup, erpkajono. Anteeksi, mitä biisiä saadat tältä illalta? Paha sano, kaikkia. Heitä joku vaan. Heittäkää nyt joku vittu. No mitä biisiä? Mikä homma? Mitä biisiä venaatte tältä illalta? Lahden sininen, ehdottomasti. Lahden sininen varmaan, vaikka stadis ollaan, niin kyllä Lahden sininen pitää Lahden kuulla, sininen. Kun 0-3 tullaan itse. Niin... Pakko. No miten, onko teidän lempparilaini SMCltä? Raffi Suomi flättiin, pakko kuunnella. Sitten nopee vielä, venaatko jotain fiittaajaa? Mä kuulin, että on paljon yllätyksiä, ei osaa venaa ketään, mut katsotaan mitä näyttää. JVG olisi kova. JVG olisi läppä. Hei, meidän Narikka Gallup, let's go. Anteeksi, nopee Narikka Gallup. Mitä biisiä venaatte illalta? Northside Nuggetti. Se on hyvä biisi, mä toivotan sulle hyvää iltaa. Kiitos. Venaatko jotain fiittaa tältä illalta? Mitä? Jotain fiittiä venaatko illalta? Ei, kyllä mä venaan, että toi avioni prissi tulee. Se on, aina kun se näkee siviilessä, moikaa sohvalla. Kiva nähdä kerrankin, että sillä on energiaa. Lavalla se on pystys pomppiin vaan. No, hei, onhan se ihan pelimies. Okay. Onhan se siis tulla kattoon, tiiätsä, jätkii ne vetää hyvä setin 100 varmasti. Ja seuraavaksi toivottakaan tervetulleeksi Roikuvein Uploaderi, J.J.I. Laine! Täällä Tavastia Bäkkärillä, SMC viimeinen viheliskeikka takana, viimeinen kaikkien aikojen keikka takana, ja sen takia mulla on täällä haastateltavana SMC. Kiitokset, että tulitte haastateltavaksi. Mulla on täällä Erakkoira, MC Respector, Tono Slono ja Avionin prinssi. Kiitos. Kiva, kun tulitte mestoille. Huikea keikka. Huikea rundi ollut. Tähän on hyvä lopettaa. Siis just tää jättimäinen niin kuin loppukierte takana. 4 sold out Tavastia. Kaikkien aikojen viimeinen keikka vedetty. Mikä on fiilis nyt, kun niinku koko kierto on lopussa ja viimeinen? Hyvä fiilis. Aikaisen kutakin. Kyllä tätä on duunitten. Synnyttää. Niin kuin onnellinen, mutta väsynyt. Onnellinen, mutta väsynyt. Joo. Ja aikansa kutakin. Tarkoittaako se, onko tässä mennyt 15 vuotta vai osaanko mä laskea oikein? Kuinka monta vuotta? 15. Joo. Mutta SMC myös, että se on muutakin kuin pelkkä tuo bändi, mutta SMC on aina hengissä jollain tavalla. Ja aina voi tapahtua ja tulla jotain muuta. Se OnlyFans-juttu ensi vuonna. Joo, siis SMC on bändi. Jos puhutaan mun urasta, niin yksi bändi muiden joukossa. Te puhuitte tuosta introssa, keikan introssa vuodesta 2009, kun Joukko Ahami on kerännyt niin kuin Malmin VPK-talolle. Miten SMC eka biisi saatiin aikaiseksi? Te olette kuitenkin skate crew, mutta miten teistä tuli artisteja? Mä järkkäsin aikanaan Hotel Malmin Avionissa keikkoja yökerhossa, missä kaikki junoita muut tuli sinne, ja sitten me tehtiin Jugi-Jugin kanssa niitä skeittileffoja, tehtiin niinku intro videoita niihin leffoihin, ja aina oli joku friendin bändi niinku niitten musa oli siinä introssa. Ja sitten mä ajattelin, että okei, nyt tähän niinku musavideo. Ja meidän friendit, Tono, ketä on ollut keikoilla, mitä mä järkänyt, Juno, järkkäsin sille keikkoon sinne, ja että otetaan
tehdään semmoinen musavideo siihen alkuun. Mun ei pitänyt alun perin ollakaan siinä. Mut sitten mä olin silleen, että Juno ja... tuottajana siinä vai niinku? Niin, mä oon vaan niinku ideoin sitä ja sitten oli silleen, että... Mulla oli sitten Juno ja Tonas, että okei, että kyllä äbäkin pitää tehdä joku pikku juttu siihen. Ja sitten mä sitten oikein keksin tuolla nimi, Avionin Prince, okei, mä järkkäsin niitä keikkoja, että ne siitä tuli. Ja totuus on se... Ja eräkoira, ja sitten alun perin eräkoiran paikalla piti olla, mä olin kysynyt Rudolfi, kun se on mun frendi. Silloin mä en tuntenut vielä eristäneet tota... Mutta ovat ja miehen on loppunut. Kyllä. Ja siitähän tulee niinku iso haama sit loppujen lopuksi. Mutta mistä te olette eniten kiitollisia tää pitkään semmoisen uran aikana? Mä oon ainakin just tosiaan, että meillä on hyvin semmoinen vakiintunut kuulijakunta. Ja sitten tää on jatkunut pitkään, vaikka me ollaan mikään aktiivinen bändi ollut niinku moneen vuoteen. Mutta aina kun me mennään sille, että on, jengi on keikoilla, että se ihan sama, että missä päin Suomea ollaan, niin on se tietty porukka. Ja meillä on niinku 50-sestä rokkariäbästä nuoriin, ja sitten näin klubikävijöihin, niin että on sitä fanikuntaa. Niin. Että se on siistiä, että on niinku koskettanut laidasta laitaan jengiä. Että kaikki pystyy samastumaan jollain tavalla. Just näin. Huomasi, kun kierrettiin tuolla, haastateltiin porukkaa, tuli kattoon, niin oli niinku kaiken ikäistä, kaiken näköistä. Mm. Ja ainoa, mikä yhdistetään, on niinku rakkaus musiikki, teidän musiikkiin. Joo, kyllä. Joo, se on sitten, niin, varmasti välittyy se, tietysti, että me ollaan tietysti, perusjäbiä, tietysti, me ollaan siihen hahmoa, mutta silleen, niin, kun homman pitää aitona, että on aitoa luonteita työksää. Mun on totta kai pakko kysyä, kun tää on viikko keikkaa, että miksi te päätitte lopettaa? Paha kysymys taas, mut meidän kapteeni Avionin Prince vastaa. Se on se, että meillä on niin paljon tarjontaa sille, ja se on kiva aina sanoa keikka, tiedätkö, buukkara ja muuta, että ei päästä silleen, että meillä on kaiken niin omat päiväduunit ja elämät ja muuta, niin silleen, että se on vaikea yhdistää tuota noin. Et tehdään, mutta SMC, tietysti aina voi tehdä jotain. Mitä odotuksia teillä on tulevaisuudelle? Jatkaako SMC:n jäsenet soolourilla? Odotuksia tulevaisuudelle? Positiivisia. Positiivisia, happy vibes. Joo. Nice. Siis kaikkihan me ollaan niinku, seistää omilla jaloillamme, että me ei olla periaatteessa riippuvaisia toisistamme. Joo. Jos ajatellaan eräkoiraa, sehän on legenda. MC Respector, Avionin Prince, meikä. Kaikki, me ei niin periaatteessa... Me ollaan olemassa myös ilman toisiamme. Että tota, jos ajatellaan mitä tulevaisuudessa, niin kaikki päättää omasta. Joo, ihan ymmärrän. Saa nähdä, mitä kaikki käy. Kaikki on omia yksilöitä, kaikki tekee. Niin. Jos tämä musahomma loppuu, jos tämä loppuu, kun tämä loppuu, niin tavallaan vapaat viikonloppuja on harrastuksia aikaa. Tavallaan voi tehdä ihan mitä itse haluaa. Siihen mikkiä läke. Hei, tässä mä voin tehdä mitä mä huvittaa. Nää. Joo, mutta siis vapaa-aikaa. Veneilyä. Joo, hyvä, takerut tohon noin. Pidä siitä kiinni. Pari viikon loppuun voi pitää vapaata tämän jälkeen, koska tämä on ollut henkisesti ja fyysisesti aivan ihanaa, mutta lomailu hetkeksi on aivan ihanaa. Ja toivottavasti mä pääsen eräkoiran veneille tämän jälkeen. Big up lomailu ja big up veneily, mutta tota, joo, tähän loppuun mä oon ensinnäkin kiitollinen tästä, teillä on upea ura, itsekin kuunnellut tosi paljon teidän musaa, olette merkinnyt tosi monelle paljon, tiedätkö. Hyvä keikka kaikki puolella, haluan kiittää, että tulitte haastateltavaksi. Mitä te haluaisitte sanoa kaikille faneille, ketä on seurannut SMC Hootratsia biisistä saakka niin tähän tavasti ja vikaan keikkaan? Loppu terkyt vaan. No, kyllä, siis se on, niinku, se on niinku, just se, että se on se iso juttu, se on niin siistiä, että se on koskettanut niin paljon jengiä eri ikäluokista. Ollaan se, että se jengi joskus tulee keikolle, että täysikäisen on silleen, että ne on alkanut kuuntelemaan alasteikäisen niin meidän biisejä, mutta silleen, että se on ihan joka puolella. Että se on, niin kuin, se on hienoa. Ja ne on semmoisia faneja, jotka aina ollut mukana ja edustaa ja tukee niin tuota meininkin, niin se on mahtavaa. Se on vitu siistiä, kun aikaisemmin tuossa sanottiin, että SMC:tä voi kuunnella ne punkkarit, hevarit, skeittarit, vittu kaikki normaali ihmiset, jos semmosia on olemassa ja kaikki muut. Ja kaikki on osannut arvostaa sitä aitoutta, mikä täältä löytyy kaikista, koska me ollaan omia itseämme eikä mikään tuote. Ja se on outoa, että joku tikkaa. OnlyFans voi tilaa Stunning Man Cleaning -palvelu tämän keikkojen jälkeen. 500 tunti, Jari tulee moppaan. Ei mikään selata. No tossa ei eräkoira ollut tässä mitään järkeä, mutta ei. Hei, nyt lopetan. Kiitos Klangi, että päästiin haastikseen. Ensimmäinen kerta, kun ollaan
Klangin mediassa ylipäätään varmaan. Kyllä. Suur kiitos, tämä oli kunnia. Mä kiitos, että tulitte. Kaikkea hyvää. Oh, nyt on rotsi tyhjä. Kiitoksia tosi paljon. Big up, kiitoksia. Rattaa tänne päin, se on viikon kerta. SMC kiitos.